manoja tuolla pääsuoran jälkeisissä kaarteissa ulkolinjaa. Sitten siellä 112 Ville Flygman ottaa ylimääräiset piruetit tuossa pääsuoran jälkeisissä kaarteissa ja näin saadaan sieltä sitten 115 tuonne ykköspaikalle Oskari Piekiäinen vie tuolta edestä Rammivaa todella nätisti ja hyvin tulee sitten sieltä Emil Airaksinen kakkosena tuolla Komplit Volvolla Metsäliiton merkki siellä ja Emil Airaksinen kiinnittää. Rata on varmasti liukas, kun siellä sitten Saku Härkönen joutuu keskeyttämään tuossa myöskin pääsuoran jälkeisessä kaarteessa. Eli kyllähän sieltä nyt Piekiäinen näyttää menevän ykkösenä ja vähän niin kuin epäilinkin, niin halvan tuolla Primeralla edestä vetää Rammivalla myöskin tulee nätisti. Eli on kakkosena ja sitten kolmantena 125 Konstamanto ja Luumäen kaveri, joka otti todella hyvän lähdön, mutta sitten tietysti pikkusen tuo liukas rata tekee temppuja siinä, eli katsotaan nyt sitten, että mitenkä siellä homma pelittää kunnes finaalissa 14 keskeyttää. Rojota ja tähän lähtee numero 1 Tero Puttonen lähtee todella räveä. Nyt vedetään tippua vähän kasaan. No ei siinä sen kummempaa onneksi pääse tulemaan. Ja sitten sieltä ulkoa yrittää 114 Saku Härkönen kiertää. Siinä oltiin vähän kuoleman paikalla. Ja numero 54 siirtyy kakkoseksi. Eli Hassisen Tero laskee siellä kakkospaikalla aluemestaruuden kaveri viime vuodelta. Iskän Kukkaro, Totta Puurakan Oy, Karvikeharpa Oy, Grögerit sieltä. Sieltä Koillisavon urheiluautoille Eppälä kuitenkin ihan teidän monesta kalastuksen semmoinen on naisten naurasta. Takana, kun numero 1 Tero Puttonen, Kuopion Timantti-tiimi. Viettiä piiskaava kaveri autokorjaamo Timantti-tiimi Oy, Timantti Työ Huttunen, Hienpain Pettimetti Työ Kari Asikainen. Kari Asikainen, se täytyy ilmeisesti olla Center Asuja, Pappa Sinukki, Asiksinen. No, joka tapauksessa Kuopion Hienpain Kotiin, Pappanen ja näin tosiaan sieltä sitten mukaan tullaan tuota varikokaaresta ja kolme kierrosta. Viekö voiton tässä 20? Täällä on ollut paljon kierroja. Heinonen sieltä lähtee numero 28, Heini Mäkelä lähtee todella räväkästi ja tulee kyllä niin nätisti, mutta meneekö pikkusen pitkäksi, pääseekö Outi tuolla Mattia Permulla maalatulla ajokilla, ei pääse nousemaan, kyllä Heini pitää nätisti ja lähtee numero 12 Jaana Koskema tuolta ulkoa hakemaan, vie tutulla rallityylillä, heittää ladiin tuon auton, ottaa kakkospaikan sieltä, pudottaa Outi Väätäisen kestomenestyjän kolmanneksi, tuosta tulee kyllä tuosta kakkosijasta siellä päästöä. Heini menee kuitenkin nyt menojaan tuo karstulla voittaja ainakin tässä vaiheessa. 3 kierrosta, mitä tahansa voi tapahtua, mutta hän katsoo. Jaana Koskema on siinä kakkospaikalla numero 66 Outi Väätäinen kolmantena ja sitten Rytkösen Anne tulee siinä seuraavana tässä lähdössä myöskin Luumäen Lady Heidi Ruhanen mukana tuolla tukkitaksi VV:llä kuljetusliike Erkki Ruoppa Koy Veljekset Turpeinen Koy autokorjaamo Kakitelun Metalla Sorvarin Ritsakenttä on lapset ja tietysti Timo on siellä poikkinaisten ajojen voitto muun muassa viime vuodelta naisten luokasta ja Riksurri siinä 2014 naisten voitto eli Helatorsta ja naisten teki tältä vuodelta eli menestystä myöskin hänellä kun siellä nyt sitten
kolmantena, sitten neljäntenä tulee sieltä Heidi Ruhanen, sitten viidentenä numero 4. Lähteekö Pakasella? Härkänen, Hallan Pellinen vinkki ja näin sieltä tulee ulkoa. Tino Pellinen todella hienosti haastaa Pakarisen vähän jarrua, vähän enemmän jarrua. Kiitos. Pellinen painaa, Pakarinen painaa siellä ykköseksi, mutta Pellinen tulee hienosti. Tino tulee todella hienosti tuonne pääsuoran jälkeiseen kaarteeseen ja sitten sieltä lähtee Markus Linkkinen Joensuun Astakoneesta ja myöskin hienosti kiertelemään tuolla edessä raavivalla alustolla. Näin, siellä pikkuisen pyöritään sitten tuolla keskialueella siellä suoralla pakkeneeseen ja oliko tuo sitten tähän mennessä pitää ykköspaikkaa miehellä leveä hymy huulilla, kun hän miettii, että näinkö tästä tulee. Ja suoraan vaan niskaan. Numerolla 70 Nissisellä tuntuu olevan kohtalaisen ja numerolle, tuliko siellä jollekin numerolle sitten lippua, no ei mitään näin siellä. Kuitenkin numerolla 11 Matti Härkisellä. Katselen tätä tilannetta täältä tornista numero 10 Veeti Pakarinen siellä pitää kuitenkin kolmantena ja hänen perässään Tino Pellinen, Tino, joka yrittää ohitusta siinä ja menee ohi numerosta Tero Kuttosesta, mutta menee vähän kuoleman paikalle, eli nyt tulee kiinnitys sitä kumman kapusta kulkee paremmin ja näyttää siltä, että Kuttosen kapusta Pellinen siinä taisi nousta. Hetken päästä siirrytään sitten noihin seuraaviin. Erittäin hienosti Pekka Pakarinen, ottaako Pakarinen siitä ykköspaikan, mitä tekee Nössi. Nössihän lähtee vanhan crossimiehen taidolla kiertämään tuolta ulkoa ja pohjalaisen Eetulla siellä jäi tikku päälle miehellä ja Nössihän menee menojaan, herra jänö. Mies laskee, on ajanut tätä rataa ympäri niin jokkiskisoissa kuin rallycrossin puolellakin ja nyt siellä Marjoniemi pyörähtää vähän tuolla Marjapuuron välisellä kalustolla tai mikä tuo nyt sitten onkin ihan tuo taitaa olla ja pohjalainen ajaa Horsinkiesti siellä tuntuu, että PP Honda ei nyt kyllä ihan tuolla ja vasen eturengas on vajaa tuolla Martella ykköspaikalla. Vasen etutassu on aika lailla tyhjä tuolla Nössillä. Nössi elää vaan pyöräillä siellä. Varmaan tunnet ohjauksia, että nyt ei ole kaikki ihan kondiksessa, kun sieltä nyt tosiaan sitten lähdetään ihan näillä hetkillä tuolla, tai tullaan tuolla takaa kaarteessa, varikkokaarteissa ja kyllähän Nössi vielä ykköspaikkaa siellä hallussaan kuitenkin pitää, eli varmasti kyllä pieni loppuun saakka ykkösenä omassa varikolle ja Pekkäläinen vietämään. Ja sitten numero 3. Herra jänö, mikä Kingerin piiri siihen nyt tuli? Kaikki kääntää, jokainen yritti kääntää toisesta puolella. Pyörät oli epähuomioissa eri suuntaan. No ei siinä mitään. Ennen vanhaa kaverit aina väitti, että kun kaveri tuli
päälle, että yriti kiertää karkuun ja pyörätä kuitenkin toisella vasemmalla ja toisella oikealle ja rinnakkain mennään siinä vähän hankalaa irti päästä. Joka tapauksessa numero 20 Malisen Raunoma siellä pitää tuota ykköspaikkaa täysin olla Malisen Raunoma tuonne täysin olla tekikö tuo pitkä odotus ja ei muuta kuin persuksia ja sillä tipuli. Elikkä valtava savumerkki nössille. Elikkä näin homma siinä tosiaan taitaa hänen osaltaan olla sitten ajettu ja tuli siellä takapuskuri roikkuu tosiaan tuolla 85-osella tuo ei kyllä 104-neloselta näytä tuon minusta 700 sarjalainen Volvo ihan noin äkkiä katsoi, mutta ei siinä mitään Volvo joka tapauksessa. Ja näin sitten numero 2 on Kärkkäinen siinä kakkosmaikalla, numero 58 Niko Mannila kolmantena ja tosiaan niin 5 parastahan pääsee tästä lähtee saapillaan kiertämään ulkoa, heittää sinne ulos, nokkiiko siitä jo yhden, taitaa nokkia 6-3, siitä ei onnistu. Nyt 6-3 viedään viinapannua siellä tuonne Pekkaan, ja sitten siellä 5 Timokolle törmää siellä aikaa pahasti, niin ovi otti se onneksi just jääpäin nuo rosteilla, otti tuolla Pekkaan, tässä on kaikki. Ja Kumolle ei ole Timolle syönyt vähän. Tänä päivänä siinä iskussa, että sillä viedään etuveto vartainen luokka, sitten sillä vielä yleisessä luokassa ollaan finaalitaistelun ja näissä luokassa sillä jo oltiin finaalissa, eli todella hienoa hommaa viiden lähtee todella hienosti, eli Aleksi taittaa siellä ykkösenä tuonne pääsuoran jälkeiseen kaasteeseen, eli Aleksi
Korhonen, Suonenjoen TP, Suonenjoki, Volvo, mies on Cardani kalustolla liikkeellä. Aitaanko tässä kokemusta tuntumaan tuonne liiga hommiin? Varmasti näin on. Aleksillahan on erittäin hienosti noita menestyksiä myöskin tuolta rallin puolelta ja on 2012 jälkeen viitosena Tero myöskin tuosta sisäradalta, eli näin tullaan sitten tuonne Vesanon osuuspankin kaarteeseen ja numero 14 Jesse Tero Kiuruveden urheiluautolla KMM-systeemi Volvolla tuolta lenkaa on tuossa keskisyleydössä, keskipetassa, keskimikkihiiressä. Rakkaalla lapsella on monta nimeä, näinhän sitä sanotaan. Ja sitten kakkospaikka vaihtaa omistajaa, eli näin sieltä lähdetään sitten, oliko se Asikainen, joka lähtee sieltä nousemaan, eikä hetkinen, kun no katsotaan, kun autot tulevat vähän lähemmäksi, ettei mene arvailuksi. Ja Malinen hakee radalla sitten nousi ja Tero Kari Asikainen. Rumaasti sanottuna kuppatöölöstä, eli menee ykkösenä tuonne pääsuoran jälkeiseen kaarteeseen. Korhonen on kyllä nyt iskussa, mutta siellä on vaarallinen veijari Tuulen nopealla latukalla. Tuossa kakkospaikalla. Älä Aleksi päästä kovin pitkälle, tai siellä Juha kuittaa. Näinhän siinä sitten. Ja sitten siellä rymistellään oikein kunnolla ja siellä kiittää kuittaa numero 45 Jani Pekurinen ottaa ykköspaikan, eli siinä Korhonen ja Rytkönen tappelivat nyt seurakaverukset keskenään. Ykkös-kakkospaikalla olevat kaverit ja näin siinä. Näin siellä numero 2 mustavalkoinen painaminen ja 40 mustavalkoinen törmääminen, eli Aleksi Korhonen mustavalkoinen törmääminen. No niin, näin homma tästä etenee, kun siellä nyt sitten numero 45 ajelee siellä ykköspaikalla ja Korhosen, anteeksi tuo ykkösen Juha näyttää nyt pikkusen sitten himmailevan, eli ei ilmeisesti enää sitten pääse sieltä kärkikahiin omasta mielestään. Numero 45 tulee, mutta Lohilahti haastaa. Tässä muuten voi vielä tulla Lohilahdenkin tilanne siellä. Nyt tosin sitten lippu heiluu. Nyt on kilpailijat ymmällä, että heiluuko tuon 72 vai onko siellä joku muu tuolla kauempana sitten keskialueella heiluu.
kolmospisteessä lippuohituskielto esteeseen saakka. Elikkä näin se homma menee, kun siellä nyt sitten Loilahti lähtee. Lähteekö nyt sitten haastamaan tuossa vielä tuolla varikkokaarteessa? Hakeeko siellä hirveän vauhin ja tuohon pääsuoralle tullessa nivaltaa 4-5 ja niiden kuurisesta Juvan Talviranta Volvoa piiskaamasta kaverista ohi. Nyt aivan tappituntumassa tullaan ja Loilahti hakee Volvoa ja ei pääse. Siellä näkee Pekurinen, että nyt on vastaava rako kiinni niin kuin Siiri Rantanen ennen vanhaa. Eli Pekurinen vie etuvetokardaan lähtee sieltä kolmospaikalle, C-finaalipaikalle. Eli näin Kossanaa ja Timo Ruoppa kiinni A-finaalipaikassa, Oskari Ryhmämainen kiinni B-finaalipaikassa, jos paikkansa pitävät. Ja sitten numero 51 Kimmo Kukonlehto oli menossa siitä B-finaaliin. Ja sitten tuosta sijoituslähtöpaikasta käydään vääntöä tuon etuvetokardaani SM pronssimitalistin ja sitten numero 14 Petri Oksasen kesken. Ja Turunenhan menee ladalla sieltä Teurastaja Turunen Joensuun urheiluautolla Tula-Aho Racing ladalla ottaa siitä tuon ykköspaikan. Siis tuo ihan muuten ei mitenkään niin kuin vinoilumielessä, vaan hän on teurastaja ammatiltaan. Kone- ja tarvikeauto, kun mun varaosaa Käsänän Temo Joensuun Keskus IKH Polvijärven Sora-rakennustyö Hannu Hirvonen siellä taustajoukkoina. Hänellä on tämä lähtö ajettu ja numero 73 Suonenjoki, Jämsän seutu, Suonenjoki, Kuopio, Lapin, Lahti. Siellä lippu ei vastaa ja sitten lähdetään sieltä Korjaamo alan yrittäjä, rekka-autoilua harrastava kaverikuljetusliike Hämötrans Oy, Himako Oy, kenttämestarit Oy, Toivola rengaskorjaamo M. Haukka ja kiitos Ninalle ja Tialle ja Nallulle. No, ne kiitokset menevät siinä saman tien perille. Elikkä näin sieltä Sami Hämäläinen pitää tuota ykköspaikkaa ja Kimmo Miettinen mustavalkoinen syy painaminen numero 64 Kimmo Miettinen mustavalkoinen painaminen. Riku Haukka numero 23 Vilppilähtö ja hän on maaliin saapuneista sitten viimeinen. Elikkä Kimmo Miettisellä taitaa olla mustavalkoinen alla, elikkä Kimmo Miettisellä musta lippu hänen ajosuorituksensa ylästä ja Riku Haukkanen tosiaan tuo Vilppilähtö, eli hän on maaliin saapuneista viimeinen, kun siellä Kimmo Miettinen 2 mustavalkoista ja se on musta lippu. Eli tämähän menee tää peli nyt jännäksi tässä. Sinänsä kun siellä 5-2 Sami Hämäläinen olisi menossa siitä tyylikkäästi A-finaaliin, jos paikkansa pitää, sitten numero 61 Olli Tikkainen olisi menossa siitä Lapinlahden autoon tuolla kuplalla B-finaaliin. Vieläkö tuo tilanne säilyy samana, kun tullaan tuo varikkokaaresti ja sitten Lohilahden, Lohilahti ja Noilahti. Ei, niukasti tultiin, mutta ei. Pelataan taktikierrossa 1-2 tuonne Viitaniemen Lohilahden Puttosen Räsäsen Moision kaveriksi ja näin painetaan siellä menemään ja kuka sieltä lähtee? Viitaniemen Timppa lähti ulkoa kiertämään, mutta pikkusen epäonnea pyörähti. Siinä meni vähän yli tuo oikaisu ja se tietää sitä, että 3-3 siellä Jarno Lindroos vetää Tikkakosken Konepaja Oy, Kestuus Oy, Tikkapinta Oy, Simpuulle, Kimmo Kantanen Oy, Bussimiehet Oy, 3 Tuusitalo Oy, Kosken Varaosapojat Oy, Teräskonttori Oy, Autohuolto H. Kinnunen, Rengaspaikka KY. Ja sitten siellä pyörähdetään sinne jäänyt sitten Viitaniemi ja 29kin siinä Topi Laitinen rymistelevät. Ja Topi Laitinen mustavalkoinen Topi Laitiselle törmääminen. Ja näinhän se painaa menemään, eli tosiaan Kauppisen Mikko eikä Viitaniemen Timohan oli jo aikaisemmassa lähdössä, eli Mikkohan siellä painaa nyt menemään ja työttää Pemarilla konsanaan. Varmaan muuten ajattelee, että kun olisi tuo äppäläinen Pemari alla, millä mies on tehnyt työtä tuolla rallipuolella. No ei mitään, rengaskanavan yrittäjä tuolla
ja siellähän sitä aina tulee notkuttua niitä rengastarjouksia kyselemässä. Heikkona hetkenä alennuksia tulee mukavasti, kun tästä lähdöstä Janolin 73, elikkä numero 73. Tiikkasen, Hämäläisen, Mannisen, Piirosen, Röömanin kaveriksi. Ketkä kaksi sinne nousevat, se nähdään hetken päästä ja Huttonen lähtee sanoo mikään ja koko Lehdolla ongelmia, eli koko Lehdon Esko taitaa vähän siinä nyt tehdä sitten tenää ja kyllähän tuo näyttää tuo Huttosen Tepon meno aika lailla tyylikkäältä, mutta hienosti peesaa siellä numero 33 Jarno Lindroos äskeisen sijoituslähdön voittaja. Onko Jarno Lindroos menossa kenties jopa A-finaaliin tältä pitkän tien kautta, eli sijoituserän voitto sitten C-finaalissa 2 parhaan joukossa, siitä B-finaaliin, B-finaalissa 2 parhaan joukossa ja A-finaaliin. Se on aina se pitkä ja kivinen tie, mutta ainakin ajaa saa sitten riittävästi ja siellä nyt sitten Loilahti lähtee hakemaan ulkoa. Yrittää taittaa siitä sisälle, mutta ei onnistu. Ei ihan onnistu ja Moisio hakee tuolta ulkoa kyllä nyt hirveältä vauhtia tuolla Popedalla, eli kajakkikaksikolla 96, kun siellä tuosta kakkospaikasta käydään vääntöä. Kestääkö nuoren herran Lindroosin hermot tuota Lohilahden Jukan mustan puhuvan Renault härnäystä siellä takana? Nyt ainakin mies polkee kun tulpatonta mopoa ja ajaa karkuun sieltä, mutta sitten Lohilahti ottaa kiinni. Siellä on nyt keltaiset liput, nyt on ohitus tuohon Pieksämäen mieheen asti ja kielletty ja näin sieltä Huttonen lähtee. Pikkusen konepelti repsottaa. Ai. Rengas meni Lohilahdelta. Sehän tietää sitä, että Lindroos varmistelee paikkaansa Lohilahdella ja Lindroosin auto pikkusen kilkkasi siinä tuohon Lindroosin auton oikeaan takanurkkaan, josta roiskeläppä lähti siinä terävän reunapellissä. Ilmeisesti pamautti tuon renkaan tuolta Lohilahdelta ja Lohilahden pelit on pelattu ja nyt on vaan kysymys siitä, että pääseekö Moisio enää, no ei tuo kyllä enää tuolta takamatkalta ravikieltä käyttää, niin pääsee nousemaan. Elikkä C-finaalin voitto on nyt menossa Huttosen Tepolle ja kakkosena Lindroosille Jarno, elikkä nämä kaksi menevät sieltä nyt sitten tuonne B-finaaliin. Tommi Tenhusen, Olli Tiikkaisen, Jari Hämäläisen, Antti Mannisen, Kimmo Piirosen, Oskari Röömanin kaveriksi. Eli B-finaali. Lippu rävähtää ja sitten mentiin ja sieltä tulee nyt Huttonen, mutta nyt lähtee 4-1 Hämäläinen haastamaan sitten Huttosta. Hämäläinen ja Huttonen taittaa erittäin nätisti tuolta ulkoa, todella tiukasti ja ennätti luikahtaa siitä Hämäläisen ohi ja pyörä lähtee sieltä irti Huttoselta. Voi mahdoton paikka. Huttosen oikea etutassu vimputtaa siinä, heiluu kuin mummo hammas ja se on sitten siinä, eli välillä se loksahtaa siellä tukivarret pettää tuossa Fiatissa, ne on nuo koiranluut, niitä heikkoja osia vähän siellä, mutta ei siinä mitään. Näin Huttonen sitkeästi sissi tulee vielä, mutta pyörä on jo alla ja tulta lentää suurin piirtein sieltä ja Huttonen työntää vaan kun tyrään syrjällä, mutta nyt taitaa noutaja tulla tuolla. Vielä tulee 3 pyörällä tyylikkäästi. Toivottavasti tuo rengas ei lähde lentoon siitä ja menee jonkun päälle sieltä, kun siellä nyt ja nyt vipottaa tuossa keskellä jo sen verran pahasti, että sieltä pääsee sitten ensin 7-1, sitten 3-7 ja sitten taisi olla loppupelissä numero 28 Rööman, joka sieltä nousee. Voi penttele, miten piti käydä nyt Huttoselle. Huttonen olisi tehnyt kyllä urosmehiläisen työn. No ei siinä mitään, tää on motorsportti ja tää kun viimeiselle kierrokselle lähdetään Jari Hämäläisen johdolla Hämäläinen ykkösenä, Rööman kakkosena, ovatko nämä ne nousijat sieltä sitten ja
Bolshevikkien matkailuvaunukin tulee siellä todella vauhdikkaasti, kun 4-1 johdolla edelleen sieltä Hämäläisen johdolla mennään. Hämäläinen tuo lekkaa ja Lindrosin auto savuttaa ja Puttosen pyörä vimpottaa vähän sinne sun tänne tuo oikea eturengas siinä. Se pilasi hänen suorituksensa, mutta se on sellaista, autot ei aina kestä ja toimi, eli tiukille menee 10 minuuttia aikaa meillä sitten tuo A-finaali ottaa, eli tästä lähdöstä Jari Hämäläinen numero 41, 28 Oskari Rööman, 52 Jari Hämäläinen, 75 Niko Auto, 56 Tomi Pulkkisen, 30 Risto Pykäläisen, 36 Timo Ruoho, vasenkäsi ylhäällä. Lippu revähtää ja sitten lähdettiin ja numero 26 lähtee siitä Teemu Liimonen. Oliko peräti aavistus lähtö niin sanotusti. Ja numero 26 Teemu Leivonen vilppilähtö, eli hän on maaliin saapuneista viimeinen, vaikka ajaa siellä ykkösenä. Numero 75 Niko Haukka on itse asiassa. Ja nyt saa Niko Haukka pienen pusun numerolta 28, eli Röömannilta, ja näin sieltä nyt tulee sitten Risto Pykäläiselle vilppi, Leivoselle vilppi, eli numero 30 vilppi, numero 26 Teemu Leivonen vilppi. He ovat maaliin tulojärjestyksen sitten maaliin saapuneista viimeisiä. 75 siellä vähän pyörähtelee, eli ottaa pienet ylimääräiset piruetit, ja se tietää sitä, että numero 2 Kasi, hänen mustavalkoinen lippu, syy oli joku, no ei mitään, näin siellä nyt tosiaan Oskari Rööman mustavalkoinen painaminen, eli tässä nyt tuleekin oikein jännitysnäytelmä, ja Rööman ykköspaikalla siellä, sitten numero 56 vääntää siinä kakkospaikalla Tomi Pulkkinen laskee kakkosena siinä Röömanin perskarvoissa kiinni, yrittääkö vielä ohitusta. Numero 52 Sami Hämäläinen joutuu Hämytranssin mies keskeyttämään nyt valitettavasti tähän yleisöalueen eteen. Toivottavasti siinä nyt ei sitten mitään ryminöitä pääse tulemaan. Oskari Rööman lähtee siitä viimeiselle kierrokselle. Orivedensen urheilualueella Tippo Holas TV:llä ykkösenä ja painaa tuonne Vesanan osuuspankin kaarteeseen. Pulkkisella meinaa piirtää, ja se tietää sitä, että Hämäläisen Jari on siinä nyt sitten ihan Pulkkisen kannassa. Liukasta on tuossa keskialueella, sitten tulee 36 sieltä seuraavana, eli numero 36 Timo Ruoppa laskee siinä neljäntenä menemään. Sitten numero 30 Risto Pykäläinen on siinä seuraavana, ja näin sieltä tullaan, ja tullaan sitten isoa kovaa, kun sieltä ruutulippu odottaa Oskari Rööman, ja numero 28 Oskari Rööman 20.